Eli tosiaan terveiset täältä Tapiolasta. Mä oon ihan tässä Aalto-yliopiston naapurissa kotonani, mutta työpaikkani on Meilahdessa Helsingin puolella ja olen tosiaan lääketieteen tohtori ja erikoislääkäri, työskentelen erikoislääkärinä HYKSin naisten klinikalla synnytyspuolella ja tämän lisäksi teen tutkimusta Folkhälsanin tutkimuskeskuksessa professori Juha Keren ryhmässä. Ja aiheeni on preeklampsian mekanismin jäljillä ja kuten tietysti tällaiset luennot, niin ensimmäisenä haasteena on ymmärtää, että mistä taudista tässä nyt ylipäänsä on kysymys. Eli eklampsia kuvattiin historiallisessa kirjallisuudessa ensimmäisen kerran 100 vuotta jälkeen Kristuksen, ja siitä tämä hankala nimi tulee. Eklampsia tarkoittaa salamaa, ja se kuvaa tätä tautia sillä tavalla, että taudin alku on salaman nopea, ja se tulee raskaana olevalle naiselle kuin salama kirkkaalta taivaalta. Siihen liittyy kouristus, ja historian saatossa se on ollut yhä useammin niin. Mutta 1800-luvulla ymmärrettiin, että tähän liittyy myös muita ongelmia kuin salaman nopea alku ja raskaana olevan naisen kouristus, nimittäin proteiinin erittyminen virtsaan, joka tunnistettiin siis vasta 1800-luvulla, ja toisaalta kohonnut raskaana olevan naisen verenpaine, joka tunnistettiin 1900-luvulla. Ja koska nämä asiat, eli proteiinin erittyminen virtsaan ja kohonnut verenpaine edelsivät kouristusta raskaudessa, niin tästä tuli tämä nimi, eli preeklampsia. Ja preeklampsia on sekä äidin että sikiön tauti. Äidille preeklampsia merkitsee tällaista yleistä tulehdusreaktiota ja sen seurauksena aiheutuvaa verisuonten pintaepiteelin eli endoteelin toimintahäiriöitä. Aiemmin preeklampsia kutsuttiin myös nimellä toksemia tai toxemia of pregnancy sen takia, että ajateltiin, että on jonkinlainen toksiini, joka kiertää äidin verenkierrossa ja aiheuttaa tämän taudin. Kansankielellä ja aiemmin myös Suomessa ihan virallisesti tautia on kutsuttu raskausmyrkytykseksi. Ja jostain syystä preeklampsia alkaa vasta 20 raskausviikon jälkeen, ja sitä tosiaan karakterisoi kohonnut verenpaine ja proteiinin eritys virtsaan. Osalle naisista kehittyy myös kouristus, pahimman monielinvaurio ja kuoleman riski yhä edelleen myös länsimaissa ja kehittyneissä maissa. Sikiön taudin osalta voidaan sanoa, että osa sikiöistä on selkeästi pienipainoisia ja tautiin liittyy ennenaikaisen synnytyksen riski. Kuitenkin suurimmalle osalle preeklampsia kehittyy aivan loppuraskaudessa ja sitä kautta lapset voivat olla normaalipainoisia eikä ennenaikaisuuttakaan niin paljon esiinny. Ja ainoastaan istukan syntyminen parantaa taudin, eli nykyajan lääketiede ei tunne mitään muuta keinoa kuin käynnistää synnytys tai synnyttää lapsi keisarileikkauksella mahdollisimman nopeasti, mikäli vaikea tauti äidille kehittyy. Ja jos ajatellaan, että ollaan tultu sieltä vuodesta 100 jälkeen Kristuksen tähän päivään, niin ollaan tilanteessa, jossa preeklampsia ei voida ennustaa, ei ole kunnollista ennustavaa testiä, ei ole myöskään kunnon hoitoa. Kaikki on hyvin vaihtelevaa, myös potilasta toiseen, eli kliininen kuva, se, kenellä on korkea verenpaine, kuinka paljon proteiinia menee virtsaan, onko muita oireita, kuten päänsärkyä, turvotuksia, huonoa oloa, näköhäiriöitä. Myös laboratorioarvot ovat vaihtelevia, ja äidin myöhempi sydän- ja verisuonitautiriski, jota on myös kuvattu. Senkään osalta ei oikein osata kertoa naiselle, että mikä on tulevaisuuden terveysriskisi tämän osalta. 2017 julkaistiin lääketieteen alan arvostetuimmassa lehdessä Neimissä hieno työ aspiriinista, joka on tietysti monella tavalla hyytymistä ehkäisevä ja antiinflammatorinen, eli tulehdusta ehkäisevä lääke, ja sen tehosta preeklampsian estossa. Preeklampsiassa tämä inflammaatio, eli tulehdusreaktio on keskeinen, ja sitä kautta aspiriini auttaa. Kuitenkin sen teho on huono, eli
NNT, number needed to treat, on 50 korkean riskin naisilla, eli 50 korkean riskin naiselle pitää aloittaa aspiriinihoito alkuraskaudessa, jotta yksi preeklampsia-tapaus estyy. Toisaalta matalan riskin naisilla luku on 500, eli pitää hoitaa 500, että pystytään estämään yksi päätetapahtuma, eli preeklampsia. Sitä kautta estohoito aspiriinilla toimii vain hyvin pienissä ja homogeenisissa valituissa riskiäitien populaatioissa. Ja toisaalta tämä ei vaikuta sikiön ennusteeseen, eli aspiriini ei paranna sikiön kasvua raskauden aikana ja preeklampsiassa, eikä se vaikuta tähän ennenaikaisuuden riskiin. Toisaalta preeklampsiaan liittyy erityisen mielenkiintoinen globaali näkökulma, eli Afrikka. Tässä on kuvattuna äitiyskuolleisuus maailmanlaajuisesti ja punaisella korkein kuolleisuus, joka painottuu hyvin voimakkaasti Afrikkaan ja erityisesti Saharan eteläpuoleisessa Afrikassa preeklampsia on hyvin yleinen. Kun meillä Suomessa preeklampsia on noin 3% ensisynnyttäjistä, Saharan eteläpuoleisessa Afrikassa se on noin 8-10% ja on arveltu, että noin 30% hyvin nuorista naisista saa preeklampsian. Ja usein oireena on ensimmäinen kouristus ja silloin se on tietysti hengen vaarallinen tilanne, kun tällaista sairaalaverkostoa ei ole. Ja sitä kautta preeklampsia aiheuttaa yli 50 000 äitikuolemaa vuosittain ja yli 500 000 vastasyntyneen kuolemaa vuosittain. Eli se on hyvin merkittävä globaali äitiys- ja vastasyntyneiden kuolleisuuden aiheuttaja. Preeklampsia on tutkittu aktiivisesti noin 100 vuotta, ja johtopäätökset tästä tutkimuksesta ovat nuo kaksi ylimmäistä, eli it's more than pregnancy-induced hypertension, eli se on enemmän kuin verenpainetauti, ja toisaalta on sanottu, että se on kaikkein monimutkaisin kaikista näistä niin sanotuista kompleksitaudeista, kuten skitsofrenia, diabetes, monitekijäisistä taudeista, joita ei pystytä yksittäisillä riskitekijöillä tai geeneilläkään selvittämään. Kuitenkin preeklampsista tiedetään, että sen mekanismi on istukassa ja sitä kautta se istukan synnyttäminen parantaa tämän taudin. Vuonna 2003 merkittävä amerikkalaisten julkaisu totesi, että on olemassa tämän preeklampsian niin sanottu toksiini, eli vanhat ajatukset olivat kuitenkin oikeassa. On tämmöinen liukoinen FLT1, joka on tämmöinen verisuonikasvutekijän vasta-aine, ja kun se kiertää veressä ja sen pitoisuus on korkea raskaan olevan naisen veressä, niin se herkistää näitä verisuoneja, ja kun tätä molekyyliä antaa eläinmalleissa hiirelle tai rotalle, niin tulee preeklampsian kaltainen taudinkuva. Preeklampsiaan liittyy mielenkiintoinen evoluution muuta hoitoa, se tappaa. Ja se tappaa väistämättä sekä äidin että myöskin sikiön. Ihmiskunnan historiassa tämä on tietysti universaalisti ollut totta, eli ja kehitysmaissa se on merkittävä tappaja edelleen. Sitä kautta tällaisessa taudissa on sanottu, että alttiusgeenien pitäisi karsiutua nopeasti, koska ne ei jatkaisi kulkuaan, kun sekä äiti että lapsi menehtyy. Mutta mielenkiintoista kyllä, preeklampsiaan liittyy korkea periytyvyys kompleksitaudeissa, eli ajatellaan, että se on jopa 50% tämä periytyvyys. Ja toisaalta afrikkalaisten korkea riski tautiin säilyy myös Afrikan ulkopuolella. Eli Amerikassa tiedetään, että afrikkalaistaustilla on suurempi riski. Se nähdään myös Euroopassa ja myös Suomessakin. Eli tähän täytyy liittyä selkeä geneettinen alttius. Ja oma tutkimukseni on keskittynyt hyvin mielenkiintoisen ilmiön, eli ihmisen raskauden paradoksiin. Siihen, miksi äidin elimistö ei ala hylkiä itselleen puoliksi vierasta sikiötä. Ja tässä on kuvattuna äidin kohdun seinämä vaaleanpunaisella, ja sitten tässä on tämä istukka, joka on punaisella, ja täällä on tämmöiset siniset villus
puustot, jotka kasvavat täältä sikiöperäisestä istukasta tänne äidin kohdun seinämään. Ja mielenkiintoista on se, että äidin kohdun seinämässä 90% kaikista soluista on immuunipuolustuksen soluja, joiden tehtävä on tietysti suojata sekä infektiolta että muilta vierailta soluilta. Ja sikiö on puoleksi geeneiltään vieras äidille, eli puolet geeneistä tulee isältä. Ja jos normaalisti ihmiselle antaa minkä tahansa ihon siirteen toiselta ihmiseltä, hyljintä alkaa välittömästi. Mutta raskaudessa näin ei tapahdu, eli äidin täytyy sietää sitä geneettisesti vierasta materiaalia itsensä sisällä. Ja ajatellaan, että se keskeisesti liittyy näihin tekijöihin, eli sikiön immunotoleranssiin. Istukassa ei ole näitä klassisia transplantaatioantigeeneja, jotka käynnistää hyljinnän, paitsi hieman tätä HLA-C:tä, eli nämä HLA:t on niitä, joita yleensä tutkitaan ja joiden pitäisi olla sopivia elinsiirrossa. Myös T-solut ovat erilaisia raskaudessa, ja sitten raskauteen liittyy aivan erityinen molekyyli HLA-G, joka on ihmiselle spesifi molekyyli, joka on kaikkien niiden solujen pinnalla, jotka ovat kontaktissa äidin immuunipuolustuksen solujen kanssa. Ne ovat sekä siellä istukassa että liukoisena verenkierrossa ja tämmöisten eksosomien pinnalla myöskin verenkierrossa, jotka ovat istukkaperäistä kudosta. Ja tämä HLA-G on sillä tavalla mielenkiintoinen molekyyli, se on kuin Harry Potterin taikaviitta. Eli kun solulla on pinnallaan tämä molekyyli, tai kun solu erittää sitä ympäristöönsä, se pystyy estämään natural killer cells ja neutrofiileja, toisaalta dendrittisoluja, T-soluja, B-soluja. Eli sitä kautta se estää laajasti raskaudessa äidin immunoaktivaatiota sikiötä kohtaan. HLA-G:ssä mielenkiintoista on se, että sitä ei ilmennetä terveellä ihmisellä missään muussa tilanteessa kuin siinä istukan pintaepiteelin solussa, jonka tehtävä on invasoida, eli päästä sinne äidin kohdun seinämään. Eli se on ainoastaan näissä soluissa ihmisellä normaalitilassa. Toisaalta, kuten monet muutkin tällaiset molekyylit, HLA-G:hen liittyy myös tämmöinen patologinen ilmentyminen, eli virusinfektoituneet solut voivat joskus alkaa ilmentää tätä, ja toisaalta tämä voi olla syöpäsolujen pinnalla. Ja jos syöpäsolu tai infektoitunut solu ilmentää tätä, se liittyy toki huonoon ennusteeseen taudissa, eli silloin immuunijärjestelmä ei huomaa tätä syöpäsolua eikä pysty poistamaan sitä ennen kuin tauti kehittyy, ja ennuste huononee sitä kautta. Oma tutkimukseni liittyy läheisesti myös sikiön sukupuolijakaumaan syntymähetkellä. Eli tässä kuvassa on Charles Darwin, joka jo kirjassaan Lajien synty ehdotti, että todennäköistä on, että hedelmöittymishetkellä ihmisen munasoluja ja siittiöitä, niitä XXXY-pareja siittiöissä on saman verran, ja on hyvin todennäköistä, että tämän vuoksi syntyvien lasten sukupuolijakauma on vakio. Myöhemmin Darwin kuitenkin päätti, että asia on niin hankala, että hän ei sittenkään uskalla lausua tästä yhtään mitään. Tiedetään, että syntymähetken sukupuolijakauma ei sinänsä ole vakio, vaan koko ajan syntyy hivenen enemmän poikia, eli noin 106 poikaa syntyy 100 tyttöä kohden kaikissa populaatioissa. Tämä on vakio, ja on ehdotettu, että tähän liittyy geneettinen selektio ja balansoitu selektio, mutta mitään geenejä tähän liittyen ei ole tunnistettu. Sittemmin 2015 on todettu, että itse asiassa Darwin oli oikeassa. Laajassa amerikkalaisessa tutkimuksessa todettiin, että näin se on, että hedelmöittymishetkellä tyttöjä ja poikia on yhtä paljon. Ja sitä kautta on pakko olla mekanismeja, jotka vaikuttavat siihen, miten hedelmöittymishetkeltä, jolloin tyttöjä ja poikia oli yhtä paljon, päädytään siihen tilanteeseen, että syntymähetkellä poikia kuitenkin on enemmän. Ja silloin se tarkoittaa, että toista sukupuolta menetetään enemmän raskauden aikana kokonaisuudessa tyttöjä, mutta toisaalta me tiedetään vanhoista töistä jo, että preeklampsiaan saattaa liittyä poikien alttius. Omissa tutkimuksissa me ollaan käytetty poikasukupuolta siksi, että pojalla on Y-kromosomi, joka on aina vieraampi äidille kuin X-kromosomi, joka on tytöllä. Ja sitä kautta me ollaan käytetty sukupuolta ikään kuin osoittaaksemme, että tällä niin kuin äidin immuunijärjestelmällä on merkitystä
taudin ja sukupuolen määrittymisen näkökulmasta. Omissa tutkimuksissa me ollaan käytetty hyvin laajasti erilaisia aineistoja, kuten THL-syntymärekisteriä, avoimissa tietokannoissa olevia geneettisiä datoja, kuten Thousand Genomes-aineistoa sekä suomalaista laajaa FinPEC-kohorttia, joka on preeklampsian tapausverrokkiaineisto, johon liittyy kliinisiä tietoja, myös biologisia näytteitä laajasti, DNA-näytteitä, istukkanäytteitä, seeruminäytteitä ja myös tämmöistä ruotsalaista kohtukuolemakohorttia ja siihen liittyviä näytteitä. Ja omissa tutkimuksissani metodit ovat hyvin pitkälti geneettisiä perusmetodeja, ja toisaalta me ollaan käytetty paljon epidemiologisia analyysejä. Me ollaan tutkittu HLA-G-geeniä erityisesti, mutta myös monia muita istukan geenejä ja tehty erilaisia geenipaneeleita. Tässä kuvassa näkyy tämmöinen istukkakuva, jossa HLA-G on värjätty tässä punaisella, ja sitten tässä näkyy kaikki ne epiteelisolut siellä istukan pinnalla. Ja nykyään tällaisella tekoälypohjaisella analyysillä pystytään hyvin määrittämään se, että kuinka paljon näitä positiivisia soluja on. Myös evolutionaarista selektiota me ollaan tutkittu. Ja viime kesänä julkaistiin meidän iso työ tähän liittyen, ja tosiaan tässä työssä me pyrittiin osoittamaan, että sikiön HLA-G olisi keskeinen preeklampsian synnylle. Tätä on yritetty ehdottaa aiemminkin kirjallisuudessa, mutta tämän osoittaminen eksperimentaalisesti on haastavaa. Ja omassa tutkimuksessamme me ollaan pystytty näyttämään, että preeklampsiaan liittyy väistämättä syntyvien lasten epätasainen sukupuolijakauma, eli poikia puuttuu niistä. Ja tämän perusteella me ollaan käytetty tätä osoituksena siitä, että tämmöinen äidin hyljintäreaktio olisi merkityksellinen tässä taudissa. Me ollaan pystytty osoittamaan, että itse asiassa tämä sikiön HLA-G on ensimmäinen geeni, joka säätelee tätä syntyvien lasten sukupuolijakaumaa. Eli se, että jos on matala HLA-G, sitä todennäköisemmin sieltä selviää hengissä tyttö. Ja korkealla ekspressiolla taas voi olla, että syntyy enemmän poikia. Me ollaan myös pystytty osoittamaan, että evoluutio liittyy tähän HLA-G:hen, eli tämmöiset evoluutiossa vanhimmat tyypit tässä geenissä lisää riskiä sekä preeklampsian että kohtukuolemaan. Ja me ollaan tutkittu laajasti eri geenejä ja osoitettu, että kaikki tällaiset geenit, jotka ikään kuin, joiden pitäisi suojata sikiötä monien muidenkin kuin HLA-geen ilmentyminen on matala siellä istukassa, ja ei löydy mitään geeniä, joka kompensoisi tätä HLA-G-tasoa. Me ollaan myös löydetty ensimmäisenä, että interferoni alfa on merkityksellinen preeklampsia istukassa, ja se myös assosioituu tähän äidin kohonneeseen verenpaineeseen. Interferonit on tärkeitä tämmöisiä solun vaarasignaaleja virusinfektioissa ja myös kudoshyljinnässä. Ja omissa tämänhetkisissä projekteissa ja tulevissa projekteissa me keskitytään siihen, että pystyttäisikö äidin verinäytteestä löytämään kiertävää solun ulkoista DNAta ja näkemään ja mittaamaan istukkaperäistä solukuolemaa hyvin pienestä määrästä molekyylejä ja sitä kautta kehittämään tämmöinen tautia ennustava testi. Ja myös me tutkitaan äidin tulehdusreaktion mittaamista RNA-sekvensoinnin avulla verinäytteestä. Meillä on töitä myös, jotka liittyy istukan viruksiin, joiden on ehdotettu liittyvän osin interferonisignalointiin ja myöskin preeklampsiaan, ja myös äidin vasta-aineita me laajalti tutkitaan tähän tautiin liittyen. Ja paljon on vielä selvitettävää. Kuten lääketieteessä ylipäänsäkin ja perustutkimuksessa, niin tarvitaan todella monenlaista osaamista, lääketieteellistä osaamista ja geneettistä osaamista, bioinformatiikkaa, ja sillä tavalla on selvää, että yksittäinen potilastyötä tekevä lääkäri ei missään tapauksessa voi tällaisia töitä tehdä. Eli meillä on hienot aineistot Suomessa, hienot rekisterit ja todella taitavia tutkijoita mukana tässä tiimissä.